Haluatko työskennellä ihmisten hyvinvointiin ja terveelliseen elinympäristöön liittyvien globaalien haasteiden parissa? Bioteknologian ja biolääketieteen tekniikan tutkinto-ohjelmamme tarjoaa ainutlaatuisen opiskeluympäristön, jossa yhdistyvät biotieteiden, biolääketieteen ja tekniikan osaaminen. Voit opiskella joko diplomi-insinööriksi tai filosofian maisteriksi. Koulutus antaa erinomaiset valmiudet tulevaisuuden työelämään. Mun kiinnostus tähän aiheeseen on lähtenyt niin kuin ihan yläasteelta, kun ekan kerran kuulin kantasoluista, ne oli hirveän siistejä. Ja sitten ajattelin, että tämmöisiä juttuja, kun pääsisi tekemään, niin olisi siistiä, kiinnostaa ihmisen terveys ja sen edistäminen nimenomaan niin kuin biologian kautta, solutasolla, kudostasolla. Ja se on sitä, mitä me täällä tehdään. Niin sen takia olen tämän tutkintohan valinnut ja olen tyytyväinen. Bioteknologian ja biolääketieteen tekniikan tutkinto-ohjelma on hyvin uusi tutkinto-ohjelma, mutta yhdistää kaksi vanhaa aiemmin toiminutta tutkinto-ohjelmaa. Ja meidän tavoitteena on kouluttaa ihmisiä, jotka pystyvät ratkaisemaan ihmisen terveyteen ja hyvinvointiin liittyviä ongelmia. Tärkein oppi mun mielestä on se, että tarttuu erinäköisiin mahdollisuuksiin, mitä opiskelujen aikana tulee, että oli ne sitten työmahdollisuuksia, harjoitteluita tai opiskelijajärjestö toimintaa, niin aina kannattaa mennä mukaan mahdollisimman moneen asiaan, koska sieltä taas sitten oppii todella paljon uusia asioita, mitä ei muuten olisi ehkä oppinut, ja sitten sieltä yleensä vielä avautuu uusia mahdollisuuksia. Iso osa opiskelijoista työllistyy erilaisiin tutkimus- ja tuotekehitystehtäviin, joko akateemiseen maailmaan tai yrityspuolelle, taikka muihin erilaisiin asiantuntijatehtäviin. Ja yrityksistä työllistäjinä on sekä pienet että keskisuuret että isot maailmanlaajuiset yritykset. Ja tutkinto antaa mahdollisuuden myöskin työskennellä ulkomailla. Täällä on hyvä yhteishenki, täällä on yhteisöllistä. Täällä on semmoinen tekemisen meininki opiskelijoiden keskuudessa, että tehdään paljon yhdessä, vietetään vapaa-aikaa opintojen ohella ja sen palautumisen tueksi. Ja jos jotakin ei vielä ole, jotakin harrastusmahdollisuutta, niin tämä porukka keksii sen sitten niin kuin ja toteuttaa ihan itseään. Mun mielestä Tampere on just sopivan kokoinen. Se on helposti hallittava, riittävän iso, että täällä on todella paljon elämää, tapahtumia. Se ei ala ahistamaan kuitenkaan, ei pienuudellaan eikä isoudellaan. Että täältä löytyy kaikki, mitä opiskelija tai ihminen oikeastaan tarvitsee. Tampere on Suomen opiskelijaystävällisin kaupunki. Tämä näkyy esimerkiksi vapaa-ajan aktiviteeteissa kulttuurin, ruoan ja kädentaitojen parista liikuntamahdollisuuksiin, joita sekä Tampereen korkeakouluyhteisö että kaupunki tarjoavat. Osallistu opiskelijatapahtumiin ja hanki liuta uusia ystäviä.